pari istumapaikkaa tuolla. Musta tuntuu, että kaikki, jotka haluaa istua, niin suunnilleen istuu tällä hetkellä. Niin aloitetaan. Kuulette sitä mun takariviä hyvin? Jos jossain vaiheessa alkaa tuntua, että mä rupean söpöttää hiljaa, niin sanokaa, että mä rupean käyttämään mikkiä sit siinä vaiheessa, niin kaikki kuulee mut. Tosiaan mun nimi on Miia Meri ja mut kutsuttiin tänne puhumaan jotain Marvelin sarjakuvista. Mä pidän tuolla netissä sen nimistä blogia kuin Ouremi, jossa mä luen Suomessa julkaistui Marvel-sarjaksi. Eli juurikin puhutaan siis supersankarisarjakuvista, mutta se on niin pitkä sana, että mä tulen puhumaan pelkästään Marvel-sarjakuvista, koska muuten menee kieli niin solmuun, että tästä ei tule yhtään mitään. Ja tosiaan, kun mun pyydettiin, että mistä mä haluaisin puhua, niin mä mietin aluksi sillä, että mistä mä voisin puhua, koska siis, no, jos nyt ollaan ihan rehellisiä, niin siis mä olen ollut skidinä tosi suuri Marvel-fani, ja siis mä oon edelleenkin, mutta mun ongelma on se, että mä lähdin vuonna 1993-1994, mä olin vaihto-oppilaana, ja mulla jäi vuoden 4 Marvel-lehdet lukemat, mitä siihen aikaan julkaistiin, mikä oli ihan hirveä määrä lehtiä. No, kun mä tulin takaisin, niin mä yritin kauheasti lukea niitä niin perästä, mutta sitten mä aloitin lukea, ja mä saan poikaystävä, joka istuu tuossa keskellä, nykyään aviomiehenä, että sitä voidaan syyttää. Ja mä lopulta jämähdin vuoteen 2004, ja mä en ole lukenut yhtä ainoatakaan Marvel-sarjasta sen jälkeen. Ja osittain se johtuu siitä, että tässä vaiheessa mä tajusin, että mulla on melkein kaikki Suomessa koskaan julkaistut Marvel-sarjikset, lukuun ottamatta hämähäkkimiehiä, koska mä en voi sietää mystisesti hämähäkkimiestä. Mä tiedän. Joo, no joka tapauksessa mä sain tällaisen hienon idean, että mä en enää oikeastaan muista, mitä mun ensimmäisessä niin arveleissa on ikinä tapahtunut. Niin mä päätin, että okei, mä ostan itselleni kaikki Suomessa julkaistut Marvelit, mä täytän mun kokoelmani kokonaan. Ja sitten sen jälkeen mä luen ne sarjikset alusta asti ja rupean vielä pitää sit blogia. Eli tällä hetkellä mä oon päässyt vuoteen 1986 ja mä oon jumissa siellä Ykköslehdessä sen takia, että tässä vaiheessa pohjoismainen Marvelien julkaisija Semi tuli tulokseen, että Pohjoismaissa ei tykätä tarpeeksi paljon ryhmä X:stä, joten kaikki muut Pohjoismaat, paitsi Suomi, lopetti sen julkaisun. Ja tässä vaiheessa Semikin joutui etsiä yhteistyökumppani Hollannista. Ja sitten siinä vaiheessa hypittiin niin melkein, mä en muista monenko lehden yli, ja mä oon niin tällä hetkellä metsästänyt epätoivoisesti niitä lehtiä sen takia, että siellä on kaikki mielenkiintoisia juttuja, niin kuin esimerkiksi Madeleine Pryor. Okei, spoilaanko me jollekulle, jos mä kerron, mitä Madeleine Pryor on? Toivottavasti en, koska me tullaan katsoa tässä sarjiksia vähän enemmänkin. Niin enemmän se joka tapauksessa ollut siis Jean Greyn tällainen jonkinasteinen klooni tai jotain, muistaakseni kävi Infernossa tai jossain 90-luvulla selvillä. Ja niin se tuli niinku just siinä kohdassa, mitä Suomessa hypättiin yli. Niin siinä vaiheessa Madeleine Pryor tuli kuvioon mukaan. Ja se on aina ollut musta ihan sikamielenkiintoinen hahmo, joten sit mä oon metsästänyt, käytiin viime kesän Jenkeissä ja metsästin sieltä niitä alkuperäislehtiä ja muut vastaavaa. Elämä on ollut hyvin vaikeaa, mutta olen nyt etenemässä tässä projektissa. Ja tosiaan, no niin, siis tämän koko homman pointti oli siis sanoa se, että siis mä en ole Marvel-asiantuntija. Eli mä en oikein voi niinku kertoa teille mitään niinku mistään hahmosta tai mitään sellaista. No, sit mä niinku mietin, että no okei, mä voisin aina puhua, että naiset ja supersankarit. Mutta mä veikkaan, että olette kaikki lukenut siitä niinku miljoona parempaa niinku tekstiä netistä kuin mitä mä voin ikinä täällä kertoa. Joten mä ajattelin, että no minkä asian, no tällainen, miksi se sanotaan, asiantuntija mä olen. Ja ainoa mitä mä tiedän, niin on vaan mun elämäni tällä hetkellä. Eli sen takia mä nyt ajattelen, että mä kerron sitten, millainen tulee ihmisestä siinä vaiheessa, kun se on Marvelin kasvattama. Ja tosiaan, tää on nyt se ohjelmakuvaus, eli löysin 10-vuotiaana, se on muuten vale, mä löysin noin 12-vuotiaana tai 11-vuotiaana, mä en saa laskea niin hyvin. Supersankarisarjakuvat ja kasvatin itseni niillä. Ryhmä X on nopea noudattaa ja pitää paikkansa. Millaisen maailmankuvan Marvel tarvitsi teinitytöllä ja mitä se opetti ihmisestä? Jäikö traumoja? Jäi. Tarvitseeko matkaan jotain, missä on hyötyä myös aikuisena? Kyllä vaan. Ja mulla siis on tosiaan semmoinen tilanne, että siis mä oon tosiaan vähän omituinen ihminen. Siis siinä mielessä, että mä en ole oikeastaan ihan oikeasti mun vanhempien kasvattama. Siinä mielessä, että mä oon kyllä niin asunut mun vanhempien kanssa, mutta mun faija esimerkiksi on tehnyt aina kauhean pitkää päivää. Eli se ei oikeastaan ole koskaan kotona silloin, kun mä oon.
Ja lisäksi mun mutsini ja minä, sanotaan vaan näin, että maailmassa ei ole niin iso talo, että me tultaisiin toimeen. Niin sit siinä oli vähän niin kuin se, että mä oon kasvattanut itteni populaarikulttuurilla. Eli mä oon siis jumittunut omaan pikkukotiin ja sieltä sitten katsellut maailmaa. Ja tosiaan, no niin, mennään tälle. Tämä tyyppi tässä on minä joskus noin 10-vuotiaana. Ja tosiaan niin mulla on siis ollut semmonen, että se mitä mä törmäsin supersankarisarjiksiin oli se, että mä oon ollut mun tädin luona ja siis mun täti on kasvattanut mun siskoni. Se on monimutkainen tarina, en mennä siihen. Ja mä vietin joka ikisen sunnuntain, viikonlopun mun tätin luona sitten aina pentuna. Ja mun siskollani oli paljon sellaisia normaalia tyttöjä sarjiksiin, kyllä nakkenakuttajaa ja mä en tiedä, se ei ole mikään jampu, kun se on joku toinen. Mikäkään liian nyt onkaan, joku sellainen, missä poika deittailee tyttöä, se on kauhean seksistinen ja muuta. Mutta siihen aikaan se oli niinku ihan normaalia. Ja sit siellä omituisissa sarjisten joukossa on 2 teräsmieslehteä ollut. Ja tässä on niistä toinen. Ja siis, tämä on toinen niistä. Näissä oli parasta näissä teräsmieslehdissä se, että siis nehän on niinku aina poikien lehtiä. Mutta siis mä rakastuin näihin ihan totaalisesti. Siis mun mielestä oli mahtavaa, niinku, varsinkin tää kuva, mikä tässä on, tää Friikki hyppää Robinin kimppuun. Se on puoliksi nainen ja puoliksi mies, se nyt ei näy tässä kuvassa kauhean hyvin. Mutta siis toi oli semmonen kuva, joka palo mun silmiini. Ja rakastuin näihin sen takia, että siis tässä on toinen teräsmieslehti, jossa on positiivinen. Ensimmäinen seikka on, toisessa oli Batmanin Grimman Gritty-kautta. Ja näissä oli kaikkein makeinta se, että nämä oli niin dynaamisia. Siis näissä on älyttömästi voimaa. Niissä on, mä en osannut lukea herranjestä, mutta niissä oli maailman parhaat juonet. Ja siis mä tajuttais mitään muuta, että paha poliisi ampuu Batmanin selkään herranjestä ja sit sen jälkeen mä kuollaan siellä niinku aika pikkusena tyttönä jotain Batmanin lihaksia herttelee. No niin. No joka tapauksessa. Sitten tässä niinku lopulta tää homma meni sillä lailla, että mä rupesin lukemaan kaikenlaisia niinku sarjiksia, mutta niinku en niin kauheasti supersankarisarjiksia. Sen takia, että jotenkin ne ei mä en hahmottanut, että niitä on olemassa enemmänkin kuin ne 2 lehteä siellä mun tädin varastoissa. Ja sit mä olin joskus 80-luvun ihan lopulla, mä oon ollut etsimässä Veneilykaudelle lehtiin ja silloin mä oon törmännyt antikvariaatissa sellaiseen sarjikseen, jota me kohta tullaan katsoa kaikki yhdessä läpi. Mä voin sanoa, että siitä alkoi kyllä sellainen seikkailu, ettei tosikaan aika halua missään nimessä tästä kesken, mutta huono puoli siinä oli tietysti se, että se ei ole tytöille sopivaa. Ja tosiaan, jos te haluatte lukea, mitä kaikkea kauheuksia supersankarit on aiheuttanut mulle vaan sen takia, että mä olen tyttöjä lukenut niitä, niin suosittelen, että menette katsoa Nörttitytöt-nimistä saitti, jonka päätoimittajana mä toimin. Ja mä oon kirjoittanut siellä sellaisen kuin, mikäkään se oli, jotkut supersankarisarjakuvat, osa 1 ja 2. Ja siellä mä oon kertonut, mitä kaikkea mä oon joutunut näiden takia sitten tekemään. Et siellä on kaikenlaista ninja-hommailua ja muuta vastaavaa harrastettua, että on saatu lehdet ostettua. Mutta siis joka tapauksessa niin siis, supersankarisarjakuvat eivät siis ole tyttöjen lehtiä missään nimessä. Ja silloin kun mä oon ollut pentu, niin ei ole ollut mitään internettiä. Silloin kun mä oon ollut pentu, mä olin ainoa mun luokkani tyttö, joka ikinä luki mitään pojille kuuluvaa. Mä tykkäsin Kissistä, mä tykkäsin He-Manista ja mua kiusattiin ihan rajattomasti sen vuoksi. Ja aina välillä parasta oli se, että silloin tällöin tuli lukijakirjeitä, mä ilmenin palstalle, jossa oli joku tyttö. Ja tässä on justiinsa Inferno-lehdestä 1 lukijakirje. Katsotaan, saatte siitä vähän paremmin selkoa. Tässä on vaan alku. Moi Mailman, olen yksi vähemmistöstä, nimittäin naispuolinen Marvelin ihailija maanikko. Ja tahdonkin siksi, että harvinaisen naisnäkökulman lehtenne tasosta. Vaikka kokoelmani onkin vajaa ja laadultaan varsin vaihteleva, niin voin kuitenkin sanoa, että taso on keskimäärin mahtavaa. Ja sitten se jatkuu se teksti. Ja nimmari on terveisin woman. Ja nämä oli mun ainoita vihjeitä siitä, että muuallakin on naisia, jotka lukee näitä sarjiksia. Ja se oli niinku sellainen, että wow, mä en ole ainoa totaalinen friikki maailmassa. No, mutta tässä oli niinku mun taustani. Sitten mä ajattelin, että
että kun mun pitäisi kertoa, mitä mä oon oppinut näistä sarjiksista, niin annetaan lehtien itse puhua. Mä ajattelin, että me käydään tästä 45 minuutin aikana, josta on noin puoli tuntia, ehkä vähän enemmän jäljellä, niin luetaan pari lehteä. Ja mä annan niin kuin Marvelin itse kertoa, että mitä se mulla on opettanut. Ja me tehdään tää aika selaten, ja mä lopuksi näytän vielä nämä lehdet, että mitä ne on, jos te innostutte niin paljon, että haluatte itse näitä lukea. Mutta lähdetään reissuun. Näin mä istuudun hetkeksi. Eli tää on ensimmäinen Marvel, jonka mä oon ikinä saanut käsiini. Tää on siis vuoden 1988 numero 7. Ja siis herranjestä, kattokaa, että kannattaa, eikö tää ole aivan ihana. Ja siellä on niinku naisia, on joku äijä on tulessa siellä ja kauheasti actionia ja tuolla on tuollainen herkullisen näköinen mies. Joo, en oo yhtään Wolverine-fani tai mitään. Ja siis pakkohan tää oli sitten ostaa. Ja tän näytän nyt vaan sen takia, että huomakkaa, tarina on Chris Claremont ja taiteesta vastaa Paul Smith ja Bob Wiasek. Värit ovat Lynn Oliverin ja Mailman on suomentanut ja toimittanut ja joku tulosmaa on kaitsanut tätä hommaa. No, joka tapauksessa. Mennään tätä niin kuin tosi nopeasti. Pysähdytään aina vaan silloin täällä katsoa jotain, mikä on oikeasti mielenkiintoista. Mä vähän selostan, mitä tässä tapahtuu. Niin voitte sitten myöhemmin sitä katsoa. No, nämä lehdetkin tässä, niin mä itse näen, mitä helvettiä mä oon tässä tekemässä. Anteeksi, mä en just kiroilla. Noin. Eli tässä on nyt tällainen hieno tapahtuma, että mikäs tää nyt on? Kykloppi tuolla noin ylhäällä. Lentelee justiinsa lentokonetta ja sitten Madeline, joka on tuo punatukkainen nainen tuolla, eli just tää Jean Greyn klooni. Niin ne on tätä lentelemässä ja sitten tässä vähän niin kuin esitellään tätä tapahtumaa. Ja mikä tässä on oleellista tässä kuvassa on se, että huomatkaa, että tuo yksi mies tuo ylhäällä piirtää tällä hetkellä kuvaa. Se on juonen kannalta oleellinen, ei se ole muuten niin paljon väliä. Nämä tosiaan tässä lentelee ja sitten siellä on myrsky näköjään, hirveätä, kauheata. Ja sitten päästään ensimmäiseen opetukseen, jonka mä oon oppinut tosiaan supersankareilta. Ja tosiaan, missä me ollaan? No ettei noista näe mitään lukea. Minäpä luen. Eli tässä käydään keskustelua ensimmäisessä ruudussa. Tää vaaleahiuksenen sanoo, Moreu, minusta he ovat vitsaus. Kykloppi, eli siis Scott Summers, kysyy siellä, ketkä ovat tohtori Wilson, mutskut Summers. Je ne comprends pas, en ymmärrä Boyd. Tää on hienoa, kun joku ulkomaalainen puhuu, ne pitää käyttää vähän aina sitä omaa kieltä. Sitten mennään seuraavalle sivulle. Uskon minua. Minä olen erikoistunut petoeläinten tutkimiseen. Ja ihminen on kaikista pedoista pahin. Luonnossa pärjäävät vain vahvat ja he alistavat heikompansa. Nämä mutantit näyttävät ihmisiltä, mutta heillä on uskomattomia voimia. Mutta heillä on uskomattomia, joillakin tappavia voimia. Mikä estää heitä alistamasta ihmisiä ja heidän tunteellinen puoleensakin ei ole meitä kehittyneempi. Hekin ovat petoja. He ovat uhka ihmiskunnalle. Sitä mies tässä vieressä, ehkä voit olla varma, sanoo blondi. Sitten Scott miettii seuraavassa ruudussa. Minäkin olen mutsku Wilson. Jos ottaisin nämä lasit päästäni, optiset salamani voisivat polttaa sinut tuhkaksi. Mutta en ole kuvaamasi peto. Käytän voimiasi kaltaistesi ihmisen suojelemiseen. Sitten seuraavassa kohdassa, tässä vielä Scott ajattelee, että tämmöisenä hetkinä tosin ihmettelen, miten jaksan. Ja tosiaan, tämä on niinku sellainen vanha teema, jos te tiedätte supersankarisarjakuvat ja X-Men, varmaan kaikki tiedätte, mitä mä seuraavaksi sanon. Eli siis yksi sellainen kantava teema näissä supersankarisarjakuvissa, varsinkin ryhmä X:ssä, on tietysti se, että mutantit on tässä maailmassa pelättyjä ihmisiä. Eli niillä on sellaisia supervoimia, jotka esimerkiksi leffoissakin on just sellainen, että tämä yksi senaattori, en muista sen nimeä, vaikka pitäisi kyllä. Kelly. Kuka? Kelly. Hyvä, siellä nainen tietää. Niin sehän just siis oli sellainen heti esimerkiksi, että joo, että siellähän on se tyttö, joka varmaan Kitty Pryde viittaa, joka pystyisi vaan kävelemään pankkihunkkiin holviin ja sitten vetää sieltä kaikki rahat ohitse ja näin edespäin. Ja sitten tosiaan Wolverine, joka pystyisi tappaa herreestä, mikäköhän tuossa meinas lähteä irti, kun mä riehun. No niin, ja se justiinsa näissä niinku ollut se, että
että koska mä olin koulukiusattu ja sitten tosiaan kotona oli aika vaikeaa, koska tosiaan minä ja mutsi ja vain yksi talo, niin se oli niinku, pystyin todella hyvin menemään mukaan siihen, tai niinku just siihen, että sä olet se syrjitty osapuoli. Ja se oli todella tärkeää. Ja mun mielestä mikä oli hienoa näissä oli se, että siis tosiaan toi ryhmä X:n johtaja Charles Xavier, eli professori X, niin se aina opetti just sitä, että vaikka meitä pelätään, vaikka meitä vainotaan ja muuta vastaavaa, niin sä et saa koskaan lähteä väkivallalla sitä ratkaisemaan, vaan se aina pitää löytää jotakin muuten. Eli pitäisi yrittää puhua tiensä läpi ja muita vastaavia. Esimerkiksi otetaan myös semmoinenkin, että siis tuollahan on pahikset esimerkiksi Magneetto ja Mystikko. No siis Mystikkohan oikein on no siis terroristi, joka no esimerkiksi, olikohan se leffoissakin, no ainakin sarjakuvissa ne yrittää saada siis väkivallalla poliittisia päätöksiä aikaiseksi. Eli justiinsa estämään, ettei tule missään vaiheessa mutanttien keskitysleirejä ja muita vastaavia. Ja tavallaan sä pystyt olemaan sillä, että tämähän on tosi hyvä juttu, että joo, ei mitään keskitysleirejä, mutta se mitä esimerkiksi Mystikko lähtee ajassa takaisin, eli hyökkäämällä ja väkivallalla ja uhkailemalla, niin sehän on tavallaan väärä tapa toimia, vaikka no, lopputulos olisikin tosi hyvä. Ja se nyt on tässä tosi hyvä näissä ryhmäksessä ollut tämä opetus, että ei saisi lähteä sille tielle. Ja varsinkin, no okei, nyt tulee vähän pidempää opetus. No niin, siis kun siinä on just se, että ei ole todellista. Meillä nukutaan jo tässä vaiheessa. Älä hätäile, nuku pois. niin, jos muuten haluatte istua, niin tuossa on vielä pari hajapaikkaa. Eturivistä löytyy yksi istumapaikka siellä. Niin, joo, niin siis tosiaan se, että sama juttu on kanssa esimerkiksi Magnetolla. Eli siis Magnetossahan on se tavallaan tosi hienoa, että siis se on ollut keskitysleireissä toisen maailmansodan aikaa sen takia, että se on ollut juutalainen tai on edelleen. Ja mun mielestä se on todella hienoa, että Magneetto on tavallaan vainottu sen takia, että sillä on ollut tällainen normaalien ihmisten vaiva. Suuri lainausmerkki, vaiva. Siis sen takia, että kun nämä muut on mutantteja, no kukaan meistä tuskin on ihan kauhean mutantti supervoimalla, mutta kuka tahansa meistä voi olla juutalainen, kuka tahansa meistä voi olla ylipainoinen, kuka tahansa meistä voi olla vääränvärinen tai mitä ikinä. Joku meistä on homo, joku meistä on lesbo, joku meistä on hetero, Herra Jeesus, sellaisiakin löytyy. Niin mun mielestä on tosi mahtavaa, että ryhmä X on tavallaan symboloi joka ikistä sellaista vainottua kansanryhmää, ihmisjoukkoa ja pystyy edustamaan niitä kaikkia tässä hommassa. Nyt musta tuntuu, että mulla on jotenkin langat lähti vähän käsistä tässä opetuksessa, mutta ei se mitään. Me päästään siihen kyllä jossain vaiheessa, kun me edetään tätä lehteä. Joo, edetään lehteä. No niin, katsotaan sisään. Noin. Sitten nämä joutuu onnettomuuteen. Sitten jatketaan näköjään vielä hienosti teemalla. Siirrytään seuraavaan paikkaan. Meillä on nuoria mutantteja tuolla. Iliana on jonkun jätkän kanssa näköjään kaffella. Ja katsotaan siellä alhaalla lisää. Noniin. Eli tässä on näin ensimmäisessä kuvassa, joka on sivun alalaidasta. Te ihanat mehukkaat ja suloiset nuoret tytöt. Amerikan naisten ruusu. Oletteko te ensimmäisiä kamalien mutanttien uhreja? No sitä jätkä tässä pelleilee ja sitten lopulta se lentää alaspäin, kun Iliana tuuppaa sitä. Ja sitten tämä jätkä nostaa sen ylös ja on sellainen, että onneksi et ole mikään oikea mutskudauk, tai aitona ihmisenä minulla olisi ilo repiä sinut kappaleeksi. No, samaa teemaa jatketaan edelleen siis. Seuraavalla aukeamalla Iliana käyttää vähän voimiaan ja sitten siirrytään edelleen tätä samaa teemaa. Eli mennään vaarahuoneeseen, siellä on ryhmä X justiinsa harjoittelemassa, siellä on Kolossi, Rogue, Nightcrawler eli mikä sanottu painajainen ja sitten on Rachel, joka on tulevaisuudessa tullut ton Scottin ja Jeanin tytär ja sitten siellä on tietysti Wolverine ja yhtäkkiä toi Rachel saa tällaisen näkymän, että se muuttaa vaarahuoneen tällaisesta omaksi jotenkin tulevaisuusmenneisyyspöllöilykseltä tai jotain. Eli alhaalla lukee Rachel luoma maisema New Yorkista ensi vuosisadalta. Se on rinnakkaisen aikavirran tulevaisuus
mistä Ray alun pitäen tulikin aikaamme, varmaan siis Rachelin viittaa. Tuossa ajassa mutantteja metsästettiin ja tapettiin omavaltaisesti. Ja siis tähän viittaa todennäköisesti jollain tavalla Days of the Future Past-sarjakuvaan. Mä en tiedä, miten tämä Rachel on nyt tähän pamahtanut, mutta siis Days of the Future Past siitä sarjakuvassa se nyt ei ole vielä siinä kohdassa missään muistaakseni seikkaile. Mutta joka tapauksessa niin siinä sarjakuvassahan justiinsa on käynyt sillä, että tulevaisuudesta mutantit tulee meidän nykymaailmaan ja niillä on siis käynyt se, että just siis tämä senaattori Kelly on saanut sellaisen lain eteenpäin, että kaikki mutantit pitää saada muistaakseni justiinsa johonkin ihmeellisiin kirjoihin ja bla bla bla. Ja sitten aletaan tehdä tosiaan keskitysleirejä, niin tapetaan, jos ne ei ole siellä keskitysleireillä. Ja tästä muuten on tulossa leffa, jota odotan tällä hetkellä suuresti innolla. Ja siis Days of the Future Past. No anyway, ja tämä justiinsa liittyy kanssa siihen, että tässä nyt tulee ihan suoraan sitä Magneetosista. Eli just sitä, että Magneetto haluaa estää, ettei enää kukaan ihminen joutuisi koskaan keskitysleireihin. Ja sehän on niinku tässä tavallaan niinku ryhmä X:n universumissa hyvin niinku todennäköinen vaihtoehto, jota oikeasti yritetään estää koko ajan, että mutantit joutuisivat keskitysleireihin. Ja niinku, joo, nyt mä muistan, mitä mä yritin aikaisemmin tosiaan selittää. No niin, mennään takaisin Magnetoon ja näihin muihin vastaaviin. Eli siis yksi, mikä on ollut tosi hienoa näissä kaikissa pahiksissa, mitä ryhmäksessä oli justiinsa Magneto ja Mystikko, niin on siis se, että ne ei ole pelkästään pahiksi. Siis okei, siellä on jotain tosi typeriä, niin just joku armoton. Herra jesta, se on vaan pahis sen takia, että se on pahis ja se on vielä tosi huono sellainen. Mutta siis niin justiinsa Mystikossa ja Magnetossa on hienoa se, että ihan niin kuin oikeassakin elämässä, ja tämä on myös varmaan yksi hienoimmista niin opetuksista, mitä mä oon ikinä oppinut, niin on se, että kukaan pahis, joka oikeasti toimii, ei ole pelkästään paha. Et ei ole olemassa sillä, että me ollaan nyt hyviksi ja noi on pahiksi, vaan on oikeasti olemassa pelkästään harmaan alueita. Esimerkiksi jos me ruvetaan miettimään jotain Palestiina-Israel-tapausta, niin sehän menee niin kuin, mun henkilökohtainen mielipiteeni on siis sillä, että se alkaa mennä vähän niin kuin tähän samaan suuntaan niin keskitysleirityyppisesti sillä, että siellä on nyt aidat pystyssä ja muut vastaavaa. Ja siinä on vähän niin kuin sillä, että ne palestiinalaiset on tällä hetkellä siellä niin kuin pikkasen, okei, myönnetään, en ole seurannut viimeisimpiä tapahtumia, mutta minulla on olevinaan hyvä mielikuva, mitä tässä on tapahtunut. Eli älkää tuhotko mua, jos mä oon tehnyt vääriä johtopäätöksiä. Mutta siis joka tapauksessa niin, palestiinalaiset tekee pommi-iskuja ja muita vastaavia, mutta eihän ne niinku tee sitä niinku pahuuttaan. Sama juttu Israelillakin on, että ne tavallaan niinku sortaa palestiinalaisia, mutta ei nekään tee sitä niinku pahuuttaan pelkästään. Molemmat yrittää saada jotain hyvää aikaiseksi, mutta niinku, molemmilla on ne omat taustansa, minkä pohjalta ne toimii. Ja jotenkin se sama juttu on sillä, että silloin esimerkiksi kun nämä on kirjoitettu 80-luvulla todennäköisesti näin sarjiksi, mitä me tässä käydään läpi, niin silloin esimerkiksi Iran räjäytellyt pommeja jossain Iso-Britannian alueella. Niin tavallaan se menee niin siihen ihan samaan juttuun siinäkin suhteessa, kun maailma on mihinkään muuttunut oikeastaan siitä, että meillä on koko ajan niin NS-pahiksia, jotka tekee jotain pahoja asioita, mutta ei ne tee sitä vaan sen takia, että ne olisi pahiksi. Ja siis se on, olipas huonosti selitetty, mutta siis pointti on joka tapauksessa siis se, että mun mielestä on tosi hienoa, että Marvelin sarjakuvissa, ainakin ryhmä X:ssä, on aina otettu huomioon se, että pahikset ei tee asioita vain ollakseen pahoja tai sen takia, että ne olisi pahoja tai mitään muuta, vaan siinä on yleensä joku ihan oikea syy, ja jotta sä voit määritellä, ketkä on oikeassa ja ketkä väärässä ja mitä sä voit löytää niin sen hyvän keskitien, niin sun pitää kuunnella niiden molempien niin pointteja. Joo, se oli suunnilleen se. Okei, jatketaan, koska meillä tulee muuten kiire. No niin, hypitään eteenpäin. No, sitten me ollaan siellä vaarahuoneessa ja taas kauheasti tapellaan. Sitten siellä tulee professori X ja on sellainen, että no niin, rahoituttas Rachel, että kohta jengi kuolee. Ja tosiaan Rachel on nyt saanut tämän ahdistuskohtauksen sen takia, että se on aistinut, kun sen faija, eli Scott Summers, siellä lentokoneessa on justiinsa tipahtanut. Sitten se näkee, sitä näkyy. Sitten me hypätään Kanadaan.
tosiaan, siis toi Chris Claremont on muistaakseni kanadalainen ja se on kehittänyt alfalentoja just sen takia, että se on ottanut kanadalaista kulttuuria. Mikä siis tarkoittaa sitä, että siellä on isoja alfaelimukkareita, mikä on tosi syöpää. No, joka tapauksessa ne hölöttelee siellä jotain, sitten tullaan alas ja lumilintu, joka on tuolla noin laidassa, tulee paikan päälle ja on sillä voin huonosti. Ja tää on tapahtunut about samoihin aikoihin, kun tää lentokone on crashannut. No, sit joka tapauksessa jotenkin mystisesti, niin koska siis tää on tosiaan, oliko se niin, että nämä oli Anchorageissa lentämässä, joka on kylläkin Alaskassa, eli USA-valtiolla, mutta jostain mystisestä syystä niin ryhmä X on päätellyt, että tämä on alfa-lento näiden kanadalaisen porukan syytä. Anchorage on aika paljon kauempana kuin Kanada, mutta no ei mennä siihen, mä tiedän sen takia, että mä olen siellä vaihtanut. No niin. No sitten Rachel pamahtaa sinne paikalle, on sellainen, että nyt tulee tulta ja tulikiveä, ja sitten se tekee kaikkea kauheuksia noille ihmisille. No joo, ollaan me edelleen. Sitten ryhmä X hyökkää. Tää on aina mielenkiintoinen. Ryhmä X aina on tällä, että ei saa tapella, pitäisi aina yrittää puhua. Ja sitten ensimmäinen asia, mitä ne aina tekee, on vetää kun jotain lähtyy. Siis, joo, tää on tällaista hyvin mystistä. Mitäköhän toi johtaa? No, anyway. No sit sieltä tulee joka tapauksessa, professori pääsee paikalle, on sellainen, että Rachel, nyt lopeta, mitä se siis sanoo? Olet ryhmä X:n jäsen, eikä sinulla ole pienintäkään oikeutta leikkiä ihmisten mielellä. Käyttäydyt kuin ne roisto, vaikka ne nyt on siinä. No, anyway. Sitten edetään. Tässä vaiheessa nyt sitten yritetään saada tappelujäljet kasaan. Tuolla on muuten Puck tuolla ensimmäisen aukeaman alalaidassa. Mä oon miettinyt, kun siinä tulevassa leffassa Days of the Future Pastissa tulee olemaan, tiedätte Games of Thronesin se impin näyttelijä Peter Dinklage tai joku se justiinsa. Niin että olisiko se Puck, mutta ne on nyt sanonut, että se ei ole se Puck ja mä oon ihan sellainen, että kuka se voisi olla. No, Puck on kuitenkin siis tällainen lyhytkasvuinen mies. Actually se on ihan normaalipituinen mies, mutta se on kirjoittaja, sen takia se on jatkuvissa kivuissa ja lyhytkasvuinen. No niin, sitten sen jälkeen ne hölöttelee jotain siellä ja tulee tulokseen, että no okei, lähtee yhdessä etsiä sitä lentikkaa. Seuraavalla aukeamalla käykin ilmi vähän, että annetaan vihje, mitä tapahtuu. Nyt kaikki ihmiset, jotka kuolaa, tiedäksä, Lokia ja mikäköhän se mies, joka sitä näyttelee, heittäkää siis leffoissa. No niin, naisten yhdellä äänellä, kiitos. Niin, no, voitte nyt nähdä, että se ei ole yhtä hyvän näköinen sit oikeassa elämässä, eli Sarviksessa. Joo, no, joka tapauksessa. Kyseessä on Loki. Loki on nyt, mä en tiedä mitä pahaa se on tehnyt koko ajan, sitä jotain pahaa. Ja nyt nämä kaikki muut jumalat on sanonut, että sen pitää antaa jotain niin kuin hyvää tehdä ihmiskunnalle. Ja tässä on meidän vinkki, mitä tässä sarjiksesta on. No, sitten jatkuu matka, ollaan Lentsikassa matkalla, bla bla, puhutaan. Tää on muuten aivan ihanaa. Wolverine, joka on kauhean aggressiivinen ja sellainen niin kuin tiukka hahmo, on mun mielestä yksi koko sarjiksen niin syvimmistä hahmoista, on siis aina ryhmäksissä. Vähän puhutaan bla bla, ketä kiinnostaa, bla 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 bla. Ja löydetään tää hieno linna. Mitä sitten on? Sieltä tulee joku, tulisiko ritari paikalle? No melkein. Sieltä tulee Scott Summers paikalle. Ja huomatkaa, se ei käytä laseja tällä hetkellä. Jotenkin mystisesti se on oppinut hallitsemaan. Siis siellähän tulee tosiaan sellaiset punaiset säteet, jotka tuhoaa kaiken. Ja se joutuu käyttämään jotain punaisia rubiinikvartsi, mitä lialaseja. Ettei se polta koko maailmaa edessä ja nyt se ei enää tarvitse niitä. Rachel on tuolla sellainen, oho, toi on mun faija, mutta se ei tiedä, että se on mun faija, koska mä oon eri tulevaisuudessa ehkä. Ja sit sen jälkeen nää on sellainen, tulkaa mukaan. Ja sit se esittelee, kaikki ihmiset, jotka on siellä Lentsikassa, on nykyään jotain tällaisia viikinkin suunnilleen Jumalan näköisiä, mutta ne ei ole kyllä jumalia. Mut melkein. Homma jatkuu. Käy ilmi, että kaikki ne on saanut sen crashin aikana jotain ihmeellisiä, 15 minuuttia aikaa, vai mennyt? Aikaa. Okei, no sitten mennään aika nopeeta. Ne on saanut erikoisvoimia. Sitten sen jälkeen ne parantelee, bla bla, pussataan. No niin, sitten sen jälkeen tutkitaan paikkoja. Tässä on ihana yksityiskohta.
Me etsitään tyyppiä ja tyyppi sanoo, että tämä nainen ajattelee, että tämmöisenä hetkenä kaipaan farkkuja ja bootsia, niin pukuni näyttää kivalta, mutta se ei ole kovin käytössä. Sitten me etsitään, löydetään kirja jossain. Tuolla löydetään tuollainen kirja, jossa on huono jotain piirustuksia. Pussaillaan, etsitään. Löydetään. Tuolla on kauheassa kunnossa lumilintu. Sitten me ollaan Hameessa. Ja sitten sen jälkeen jotain loki. Joo. Sitten niinku... Okei, nyt ollaan tuotu lumilintu tänne paikalle ja päästään asiaan, eli Wolvernautaa vetää viinaa. No niin, eli täällä on näin Wolvernautaa paikalle, ja tässä on näitä hienoja juttuja, mitä Ryhmä X:ssä on. Me ollaan aika lähellä tätä lehteä, ehditään vielä käymässä toinenkin, joka on ihan kauhea. Joka tapauksessa tuolla lumilinnun paikalle, ja niin nämä kaikki on sellainen, että mahtavaa, me ollaan saatu nyt erikoisvoimia, että pystyttäisiin ruokkimaan koko maailma. Mä voin tehdä ihan mitä tahansa, siis niillä on ihan mahtavia voimia tässä niin lehdessä tulee. Ne miettii, että näin me pelastetaanko ihmiskunta, että Venäjällä nähdään tähän aikaan, tai sitä on Neuvostoliitossa. Neuvostoliitossa nähdään tällä hetkellä nälkää ja muuta, nyt voisin kaikki toverini pelastaa ja bla. No niin, ja sitten käydään tällaista, että onko se nyt sen arvosta, että siis tosiaan kaikki, jotka perustuvat tähän taipuuteen, kärsii tällä hetkellä. Esimerkiksi shamaani on siis tällainen ikkari, joka pystyy käyttämään jotain ihmeellistä taikapussiinsa ja tekee kaikki hienoa taikoa, mutta nyt se ei enää toimi ja se johtuu kaikki tästä, niin kuin mitä täällä on tapahtunut. Sitten tässä käydään tällaista hienoa keskustelua siitä, että onko ok uhrata ihmisiä sen vuoksi, että niin kuin suurempi hyvä tapahtuisi, onko ok tappaa tosiaan jengiä. Ja sitten nämä käy siellä keskustelua ja ihmiset valitsee puoliaan. Wolverne on aika lyhkänä, mutta toinen on aika pitkä. Ja sitten sen jälkeen täällä kauheasti nyt itketään. Ei pysty kolossi antaa nyt nälkään näkevien. Ja sitten ruvetaan keskustelemaan, siis tapellaan ja älyttömästi. Ja kuten huomaatte, olkaa kiltti professori X-miehet, emme halua satuttaa teitä, mutta taistelu on voitettava. On käytännössä. Ja tää oli just tätä, minusta on ihanaa, että milloin tahansa nämä haluaa jutella jotain. Täällä on Ryhmä X 3/84. Ja tää on just sellainen, nämä menee puhumaan hulkille. Ensimmäinen asia, kun ne näkee hulkin, on tämä. Onko se nyt Petoksen nimi on? Joo. Loikkaa ton naamaa, ne vetää se turpiin ja sit se on hulki. En halua pari asiaa. Eli toi ei ole ehkä paras tapa keskustella. Tätä seurattu tätä opetusta. No, mutta joka tapauksessa, niin kuin mä aikaisemmin puhuin, että on tosi mahtavaa se, että siellä tuodaan niin kuin aina pointti, että niin hyvin paikset on niin kuitenkin hyvän asian puolella, niin tässäkin molempi puoli taistelee maailman parhaaksi, luoja meitä auttakoon. No joo, jatketaan. No niin. Sitten löytää taas ton kirjan. Toi yksi tyyppi on sillä, että se on mun kirjani. Ja tässä vaiheessa päästään nyt niin siihen lehden pääpointtiin, eli se on menettänyt siis kykynsä enää niin mielikuvitukseen. Ja tässä nyt tuodaan tällainen hieno juttu ilmi, että tämä on niin maaginen kyky ja sen takia ihmiset on menettänyt kyvynsä kuvitella. Ja sitten seuraavalla sivulla Lokille sitten ollaan, että mikä on minulle tärkein, mikä antoi elämäkseni merkityksen, ei ollut kyky rakentaa, vain luoda. Ja mulle, koska mä tykkäsin piirtää kanssa, tämä oli todella tärkeä viesti sen takia, että se vähän niin kuin opetti arvostamaan sitä, että osaa piirtää. En mä nyt näin hyvää piirtää, mutta melkein. Voi sanoa, paras se vaatimatteli. Joka tapauksessa, mutta tässä tulee nyt tätä lehden opetusta. Tämä mies on actually siis Kyykkölarppi. Tämä on siis nyt se Loki Hiddleston. Ei näytä ihan niin hyvän näköisiä. Mutta tässä on lehden suuri opetus, eli se, että sä et voi niin pakottaa toista ottaa lahjaa vastaan. Eli tämä Loki on tosiaan tehnyt sen, että nyt saatte näitä lahjoja, erilaisia hienoja voimia, mutta menetätte siis sit jotain muuta mukana. No, jatketaan. Tapellaan, eli keskustellaan, tapellaan. Okei, täällä on tapahtunut kauheita. Täällä on tällaiselle tummaihainen tyyppi, joka auttoi siellä lentsikassa. Se on haavoittunut, sitten Mädelä yrittää auttaa. Tässä vaiheessa Loki on sellainen,
Mä luulen, että sä luovuit just tässä mun voimassa, että enää voi parantaa sitä, siis Madeleine parantaa voimat. Homma jatkuu, sit se lupaa, että no fine, että mä otan sitä lahjan vastaan, koska on pakko pelastaa, muuten tyyppi kuolee, sit se saa, ja sit tuolla on tällaista hienoa, kohdellaan naisia hienosti, jotka heittää Madeleinein päin näköä tuolla. Vähän erilainen logi kuin leffassa. Sitten homma jatkuu, no sitten ollaan niinku käytännössä jo lehden lopussa, eli sitten Jumalat tulee sellaat Loki, vitsi saa ääliö, että ei tää näin mene, että sä et oikeasti tehnyt mitään hyvää, että tosiaan et voi antaa lahjaa, että se pitää antaa niinku vapaasta ja hyvästä tahdosta, bla bla bla. Ja lehti loppuu tällä hienosti, että ruusukin sinne syttyy ja kaikkeen ne hienot elämät on bla bla. No niin. Eli siinä oli nyt kaikki hyviä puolia, onko minä nyt kertonut kaiken, mitä on piti sanoa hyvistä puolista. Joo, niin joo, se mun piti kans sanoa, että mun mielestä on myös hienoa, että ryhmä X on otettu huomioon se, että on tällainen niin tasa-arvo nostaa siinä mielessä, että meillä on pyörätuolipotilas Xavier ja sitten meillä on tämä Pukki, joka on lyhytkasvuinen ja silti niin annetaan tämä, ettei ketään niin saisi katsoa pelkästään ulkoisia seikkoja, vaan kaikki on tasa-arvoisia. Ja mun mielestä on myös hieno, miten niinku ryhmä X:ssä on naiset tasa-arvoisia. Siinä mielessä esimerkiksi Storm on ollut pitkään johtajana. Mä en tiedä, onko se tällä hetkellä. Ei se varmaan ole. Mä en tiedä, onko se enää tällä hetkellä ryhmä X, mutta kuitenkin. Ja on tällainen kova tahdonvoima ja muut vastaavaa. Ja sellainen hienoa. Joo, okei. Sitten mennään katsomaan, mikä kaikki on huonoa. Me ollaan vielä siellä. Eli vuonna 1992 on tullut tällainen hieno. Tää on aivan loistavan hirveän kauhea tarina. Mä olin ottanut tää jostain ihan muusta syystä, mutta sit mä rupesin selaa tätä eilen hotellivuodessa. Mä olisin, että herra, ja mä on pakko katsoa tää läpi. Eli tää on tällainen mahtava tarina kuin Neitojen kauhu. Ja tää on hassu, tää on ensimmäinen sarjis, jossa Jubilee on nähtävästi tullut hommaan mukaan. Tää on myöskin Chris Claremontin tarina. Mies ei aina ollut parhaimmillaan, käsittääkseni ei ole nykyään. Tää on Mark Silvestri piirtänyt. Sillä miehellä on joku ongelma muuten jalkaterien kanssa. Tämän ideon viimeistämä on Lynti ja Oliverin värit. N. Akot suomentanut, toimittanut Bob Honas. Ihan kaikki huutaa eri. Harras. Horros. Ehkä joku sana toimitus. Ja tulosmaa on valvonut taas näitä ihmisiä. No niin, eli ollaan taas täällä ja vähän niin kuin aloittaa sama tyyliä. Jubilee heittää niin valosalamia ja muut vastaavaa. Ja sitten tässä toi ensimmäinen ruutu sieltä. Nuo valopallothan tulevat hänen käsistään. Se on vain jokin friikki. Se on mutsku. Mikä on sellainen, että okei, nyt mennään vielä niin kuin samaa vanhaa. Eli tätä mutanttikaulua, mutta vihis siitä maito. Siitä joku, hän on nätti. Eli siis sä voit olla mitä vaan, kun sä oot hyvän näköinen. Ja tää on näitä tällaiset, aina kun naiset seikkailee, niin sitten alkaa jotain tosi kummallista tapahtua tällä tasa-arvolla. Ja no sitten Jubilee siellä pomppii ja muut vastaan lähtee pakoon. Siellä on siis tällaiset ostarivahdit perässä. Ja sitten ne pomppii tasajalkaa, mutta joku niistä on bongannut tällaisen kuin M-partion. Ykkösluokan mutantin metsästä, älä maksaa ilmasta. Palkkaa meidät, säästät ainoa tukun tuotta, ota yhteys heti, kaskas. Eli ammattilaiset kutsutaan apuun. No, sit mennään takaisin mitä ryhmääksi duunaan. Oho, naisia alasti kylvys, oho, nyt siellä on 2 naista ja kaikkea kauheat tapahtuu. Ai niin, mennäs vielä vähän takaisin. Sitten siellä lentää huonekaulu. Mitä ihmettä tapahtuu? Rokuella on joku ihme fitti menossa. Seuraa paras ruutu. Just niin, katsokaa. Siis nämä kysyvät, että miksi sä oot noin vihainen. Just niin, katsokaa. Tämä on minun kämppäni. Katsokaa, mitä se on tehnyt. Nyt kaikki alaikäiset mut laittaa sitten hetkeksi kädet korville. Mokoma jenkkilutka pisti asuntoni uudelle mallille. Eikä edes kysytty lupaa. Okei, ei niinku mitään siis tästä puhetta vastaan mitään, joo. Mut siis tässä on siis ideana se,